päivää. Nyt ollaan reissuossa. Itse ollaan täällä Lintulahdessa. Täällä on tämä suppei tämä. Täällä Lintulahdessa. Ollaan siinä on kukkanen. Ai, mennään katsotaan miten huikea paikka. Katsotaan Lintulahden huoltoaseman tämä. Me lähdettiin kotoa 6:00. Eli tuossa on hienot järvimaisemat ja tuolla on ennen niitä tätä oli 200 metriässä se parkkipaikka, voi syötäivät ja tuossa on myös tässä järven lähellä, eli suosittelen kovasti tulla tänne myös reisaamaan Lappiin, eli kannattaa mennä Lintulahti. Täällä Lintulahti. Mennään. Osa itse. Lintulahe, eli tästä pääsee. Tuossa lukee Jyväskylä. Eli kivitetty joku tie, eli tuosta pääsee Jyväskylä. Äsken mentiin Jyväskylästä pois. Ohi. Eli nyt ollaan täällä Lintulahden huoltoasemassa. Eli tästä alkaa tämä reissu, eli nähdään etsiä kasassa kaunit tyttöset ja moikkaa.